Hyvät katsojat, tällä kertaa esittelen ja suosittelen teille vispilää. Tämä vispilä on hyvin vanha. Se on peräisin ainakin 80- tai 90-luvulta. Voi olla jopa sitäkin vanhempi. Sen tarkka historia ei valitettavasti ole selvillä. Mutta se on kulkenut perintönä suvussa. Sitä on käyttänyt ainakin 3 sukupolvea, ellei jopa 4 tai 5. Tällainen vispilähän on oikeastaan käytännössä ikuinen. Ei se niin vaan rikki mene, vaikka sillä kuinka vispaisi ja vatkaisi. Jos kaupasta ostaa sähkövatkaimen, niin sellainenhan menee rikki muutamassa vuodessa aika suurella varmuudella, ellei nopeamminkin. Mutta tämä vispilä kestää. Ja se on myös ihan hyvää liikuntaa käsille vispata tällä. Jos ajatellaan vaikka energiamurrosta ja vihreää siirtymää, joista nyt paljon puhutaan, niin yksi keskeinen asia, millä sitä voisi toteuttaa ja mistä mielestäni liian vähän puhutaan, niin on se, että pitäisi siirtyä ulkoisista voimanlähteistä lihasvoiman käyttöön entistä enemmän. Ja tällä tavalla sitä muun muassa voi toteuttaa, että ei käytä sähkövatkainta, vaan vispaa käsin. Oma aikansahan siinä tietysti kuluu, mutta on niitä huonompiakin ajanvietteitä olemassa. Ja nyt minulla on tässä astiassa vispattavaa kaurakermaa. Ja ryhdyn sitä nyt vispaamaan. Noin, valmista tuli, vähän roiskui, mutta ei se mitään. Aion syödä tätä nyt kun on pääsiäisviikko, niin tietysti mämmin kanssa. Ja suosittelen kaikille, jos teillä ei vielä tällaista vispilää ole, niin menkääpä hankkimaan. En tosin tarkkaan tiedä, mistä kaupoista niitä saa ja miltä osastolta, koska en ole itse koskaan sellaista hankkinut. Minulla nimittäin on aina ollut tämä yksi vispilä ja jokunen muukin, jotka ovat todellakin kulkeneet suvussa, eikä minun ole tarvinnut koskaan uutta vispilää hankkia. Mutta kyllä niitä varmasti hyvin varustetuista alan liikkeistä saa. Oikein hyvää pääsiäistä kaikille!